En mä tiedä, tuleeko siitä sakkoja. En mä usko. Mä en muista, että onko se niinku varoitus vai tuleeko siitä sakko, tuleeko siitä merkintä. Kyllä sit voi jonkun sortin sakko tulla vanhemmille, ehkä sille lapsellekin riippuen kontekstista. Sitten annetaan ehkä maksimissaan varoitus. Joku... Joku semmoinen ilmoitus, en mä tiedä. Todennäköisesti poliisille puhuttelu ja sossumerkintä. Se on tosi huono asia, jos haluaa tietyllä alalla mennä töihin. Että... No siis varmaan vanhemmat suuttuu aika pahasti. Varmaan siitä tulee joku sossumerkintä. Jonnekin. Kun poliisille tulee ilmoitus, että nuori alaikäinen on käyttänyt laittomia päihteitä eli huumeita, ja poliisilla on syytä epäillä, että tällä nuorella on ollut vähäinen määrä huumetta hallussaan omaan käyttöön tarkoitettuna, esimerkiksi tätä kannabista, niin poliisi epäilee silloin huumausaineen käyttörikosta ja siitä kirjataan rikosilmoitus. Kun poliisi rupeaa selvittämään nuoren tekemää huumausaineen käyttörikosta, niin poliisi on yhteydessä nuoren vanhempiin ja huoltajiin. Kaikista tapauksista me tehdään lastensuojeluilmoitus ja sitä kautta tieto menee sitten lastensuojelun viranomaiselle, joka hoitaa omaa tehtävään sitten huoltajien ja lapsen kanssa. Eli se lastensuojeluilmoitus ohjautuu joko poliisilaitoksen sosiaalityöntekijälle ensimmäisenä tai sitten lastensuojelun virka-aikaisen päivystykseen. Ja tämä virka-aikainen päivystys tekee sitten kiireelliset toimenpiteet, mikäli niitä tarvitsee tehdä. Ja mikäli ei, niin laki sanoo, että tämä lastensuojeluilmoitus täytyy käsitellä 7 arkipäivän kuluessa siitä sen vireille tulosta. Rikosilmoituksen seurauksena, kun nuori jää ensimmäistä kertaa kiinni huumausaineen käyttörikoksesta, poliisi pitää puhuttelun. Puhuttelussa saa huomautuksen ja sen lisäksi ohjataan hoitoon tämän päihteiden käytön takia. Eli siihen osallistuu nuoren ja hänen huoltajien lisäksi poliisi ja sitten sosiaalitoimen edustaja. Ja tässä puhuttelussani keskustellaan tämän nuoren elämästä, arjesta, koulusta, vapaa-ajasta, päihteiden käytöstä, mutta ennen kaikkea tietenkin siitä tapahtuneesta huumausaineen käyttörikoksesta. Ja toki tämän puhutuksen aikana erityisesti me sosiaalitoimen puolelta sit arvioidaan sitä, että olisiko nuorella tarvetta jollekin palvelulle, esimerkiksi päihde- ja mielenterveyspuolella. Poliisin rekisteriin tulee merkintä silloin, kun nuorta epäillään rikoksesta, tässä tapauksessa huumausaineen käyttörikoksesta. Alle 15-vuotiaan kohdalla merkintä poistetaan, kun hän täyttää 18, jos muita rikoksia ei ole tullut siinä välissä. Yli 15-vuotiaan nuoren osalla merkintä käyttörikoksesta häviää noin 5 vuoden kuluttua, kun asiasta on kirjattu rikosilmoitus. Syyttäjä tulee mukaan nuorten huumepuhutteluun yleensä siinä vaiheessa, kun nuori on jäänyt toisen kerran kiinni siitä huumeiden käytöstä. Silloin kun nuori saa tällaisen puhuttelukutsun syyttäjältä, niin sanoisin kyllä, että tätä on syytä noudattaa. Eli paikalle on saavuttava. Ja tämä yleensä sitten tarkoittaa sitä, jos ei saavu paikalle, niin toista tätä tilaisuutta ei sitten tule ja sitten joudutaan sitten muihin toimenpiteisiin. Nuoren osalta niin tämä sakkorangaistus, niin se on aina tavallaan viimesijainen asia, että tarkoitus on tällä puhuttelulla pyrkiä siihen, että nuori niin kuin miettisi sitä omaa käyttöään ja niitä tilanteita vastaisuudessa. Suojelupoliisin näkökulmasta katsottuna huumausainekokeilu voi tulla esille, kun nuori hakee kouluun tai työpaikkaan, jossa tehtävän valittavasta haetaan turvallisuusselvitystä.
Ja prosessi etenee siten, että ensiksi nuori antaa suostumuksen turvallisuusselvityksen tekemiselle. Sen jälkeen työnantaja tai oppilaitos, jotka ovat hyväksytty meille erillisessä menettelyssä hakemaan turvallisuusselvityksiä, laittaa selvityksen meille vireille ja se voi tässä yhteydessä käydä ilmi. Turvallisuusselvityksiä on monen tasoisia. Yleensä työnantajat tai oppilaitokset pyytävät lupaan suppeaan tai perusmuotoiseen turvallisuusselvitykseen. Laajimmassa selvityksessä kaikki tiedot poliisin rekistereistä näkyvät. Lähtökohtaisesti turvallisuusselvitys laaditaan esimerkiksi sellaisista työtehtävissä, missä työntekijä käsittelee salassa pidettävää tietoa. Tai vastaavasti, jos puhutaan oppilaitoksista, niin tällaisia voivat olla turvallisuusalan oppilaitokset, kuten poliisiammattikorkeakoulu, sotilasvirkoihin valmentavat koulut, pelastusalan oppilaitokset ja myös yksityisen turvallisuusalan oppilaitokset. Kyllä selvitetään ja eri oppilaitoksissa hivenen eri tavoin. Joissakin oppilaitoksissa opiskelijaksi ottamisen yhteydessä tehdään suojelupoliisin kautta suppea turvallisuusselvitys. Joissakin sitten pitkin opintoja esimerkiksi viranomaisten myöntämien eri korttien kautta saadaan varmistettua asia. Turvallisuusselvitys tehdään vartijakortin haun yhteydessä, eli alalle pääsyvaatimuksena on tietysti se vartijakortti, että kun vartiointia tai järjestyksenvalvontaa tehdään, niin tähän tarvitaan luvat poliisin kautta. Ja tämän kortin haun yhteydessä poliisi sitten tekee tämän taustatarkastuksen siellä, että ollaan nuhteettomia kansalaisia. Ja siinä me saadaan sitten tieto siitä, että onko soveltuva myöskin alalle. Lopputulema siitä, otetaanko henkilö opiskelemaan tai kyseiseen työpaikkaan, sen päätöksen tekee aina työnantaja tai oppilaitos. Eli suojelupoliisi voi antaa tapauskohtaisen harkinnan jälkeen kirjallisen ilmoituksen ja rekrytoija tai oppilaitos tekee päätöksen, hyväksyykö hän henkilön opiskelemaan tai kyseiseen työpaikkaan. Kyllä se valitettavasti vaikuttaa aina siihen, että jos se merkintä sieltä löytyy, niin silloin turvallisuusala ja Securitas on pois laskuista. Toki pitää muistaa se, että näissä rikoksissa on vanhenemisajat ja rikkeissä vanhenemisajat, eli ne poistuu sieltä poliisin rekisteristä, milloin ne ei sitten enää vaikuta. Mutta 16-vuotiaana, jos tällaisen teon suorittaa ja 18-vuotiaana esimerkiksi hakee turvallisuusalalle, niin kyllä se on aika lailla sitten suljettu tämä tie. Käytännössä merkintähän estää viranomaisten myöntämien korttien ja hyväksyntöjen saamisen, jolloin käytännössä opiskelut tulevat keskeytymään tältä osin ja sitten ohjataan opiskelija jollekin muulle kuin sora-alalle. Eli käytännössähän se sitten tulee estämään opiskelut myös esimerkiksi sairaanhoitajaksi ja muille sora-tutkintoaloille. Me ei tehdä näissä poikkeuksia, vaan kyllä me katsotaan se luottamus eleenä, että ei ole käyttänyt aineita. Ja alalla yleisestikin, kun näitä työtehtäviä tehdään, niin joudutaan paljon aineiden käyttäjien kanssa ja tämmöisissä huumepiireissä sitten työskentelemään tai sen välittömässä läheisyydessä, joten me odotetaan sitten sitä nuhteettomuutta ja päihteettömyyttä näiden huumeiden osalta niin näiltä meidän nuorilta ja vähän vanhemmiltakin työntekijöiltä. Oman viestini nuorille on, että puhdas pää pelittää ja terve elämä voittaa. Eli itse jättäisin nämä huumausainekokeilut pois, koska se saattaa osaksi aikaa rajoittaa esimerkiksi opiskelun pääsyä tai työpaikkaan. Sillä ei ole vaikutusta sun koko elämään eikä loppuelämään, mutta sillä saattaa olla juuri sillä hetkellä, kun olisit halukas menemään siihen oppilaitokseen tai kesätyöpaikkaan. Silloin sillä saattaa olla suuri merkitys ja silloin tämä erityisesti sinua harmittaa.